Tervetuloa Respektaan, MBT-erikoispisteeseen. Respektan koulutetut asiantuntijat osaavat neuvoa MBT-jalkineen valinnassa. Aloita sovittamalla MBT-jalkineita. Varmista, että ne istuvat napakasti kantapään ja nilkan ympäriltä, mutta jättävät varpaille riittävästi tilaa. Jos valitset MBT-sandaalit, varmista, että kantapääsi asettuu jalkineen takareunan tuntumaan. Nouse seisomaan. Tunnet, kuinka MBT-jalkineen aikaansaama luonnollinen epätasapaino jalkojesi alla vaikuttaa välittömästi asentoosi ja aktivoi lihaksiasi. Lähde liikkeelle. Suorista ryhtisi, suuntaa katseesi suoraan eteenpäin ja aloita reipas, rento kävely. Astu reilusti kantapään pehmeälle masai-sensorille ja anna askeleen rullata tasapainoalueen yli kaarevalle kärkiosalle aina loppuun saakka. Pidä askeleesi riittävän lyhyinä ja anna käsiesi heilua rennosti sivuilla. Sekä seistessä että kävellessä huomioi, etteivät jalkateräsi pääse kääntymään nilkasta liiaksi sisäänpäin. Ottaessasi MBT-jalkineet käyttöösi pääset heti nauttimaan ja hyötymään niiden positiivisista vaikutuksista mitä erilaisimmissa tilanteissa, niin vapaa-ajalla kuin työssäkin, eli aina kun kävelet tai seisot. Lihakset aktivoituvat, tasapaino kehittyy, ryhti kohenee ja selän sekä alaraajojen nivelten kuormitus vähenee. MBT-jalkineet on tarkoitettu kaikille, jotka haluavat voida hyvin ja tehdä jotain hyvinvointinsa ylläpitämiseksi ja kohentamiseksi.